Niin, oliko Dadin autossa semmoista vettä, kun se lähti töihin? Ihan hirveä. Oliko siellä kiva muuten asiat toiseen illalla? Oli, se oli hyvää ruokaa. Mistä olitte? siellä. Niin Anni oli Amanda oli siellä Annia katsomassa, mutta Anni ei varmaan tiedä koko asiasta mitään. Niin, kyllä se näki sen, mutta ei se... Jäävä. Joo, Anni näki Amanda, mutta ei se sitten nukku sen lopun ajan. Ehkä vähän kuossa sitten. Joo. Mikään niin. Jääpä tuonne. Ai. Ai, Annin kuvasin puhelimessa nyt. Mitä Anni tekee? Missi. Anni näyttää sen valokuvaa, mikä on puhelimessa tällä. Jääpä se murra. Niinkö? Kuka siellä on, kenellä on kamera? Anni. No kuka se on? Sä oot Anni. Kuka siinä on sun edessä? Äiti valokuvaa sinusta ottaa. Anni, missä on Anna? Anni. No sit sä oot Anni, mutta missä on Anna? Hai. Anna. Missä on Anna? Anna tekee. Mä filmaan. Mä filmaan, kun Anni istuu tässä. Ai, Anna filmaa. Ihanaa, kun Anna on ollut siellä. Eikö se on ollut hyvä? Kohta nähdään kuule Annan kanssa ihan tosi pitkän aikaa, kun me ollaan kaikki yhtä aikaa.